Täällä ollaan Helsingissä. Upea ilma. Euroviisut! Mä oon Mikko, mä oon Pieksämäeltä kotoisin. Ensimmäiset Euroviisut näin 74, kun ABBA voitti. Joten Waterloota, siis jos mä kuulen sitä, että mä no go area. No, mutta se syy, minkä takia mä en 74 Euroviisut oli, mulla sattui olemaan syntymäpäivä samana päivänä. Ja mä normaalisti menin nukkumaan 9 alkoi Euroviisut, sitten sain nähdä nämä, sitten kiinnosti. Ja mikä siinä kiinnosti? Se kansainvälisyys. Ei semmonen, että muualla on toisenlaisia ihmisiä kuin siellä pikkukylässä, mistä mä oon kotoisin. Myöskin se semmonen laulu, tietysti musiikki, eri kielet, siis, ja kilpailuhenki luultavasti. Mun mielestä se on aina hyvin kiva. Mä oon klubi-isäntänä tai emäntänä ihan miten vaan haluaa, kuka kukinkin. Pian seuraa ihmisille, jututan heitä, oli julkis tai ei, kaikki niin tai näin. Hansu Pirri. Niin. Se on mun jobi Lontoossa, mikä on hauskaa, mutta myöskin ottaa jotain. Mut tänään sulla on päällä tällaista. Tänään mulla on tämän kaiken mä rakastan takana? 60-lukua. Mä myöskin soitan levyjä nyt viisuviikoilla. Mä aion tehdä 60-luvun viisupropagandaa oikein kunnolla. Hiiri on täällä. Kärsittkö kenties jalkavaivoista, kun on terveyskengät? Kyllä, ne on seuraajia ilma. Nämä on kulutettu, mutta vielä pysyvät jalassa. Mikko, saat myös tanssia. Tanssin hullulla lailla. CV:ssä hieno meritti, että oot ollut mukana Madonnan taustajoukoissa. Joo. Kerro siitä vähän. No se Madonna oli vaikea. Semmoinen niin kuin, hänellä totta kai oli niin kuin lookalike siellä. Se sitten, kun hän tuli, muuten ihmiset oli päivä hirveä käkähys siellä. Tää on film extra homma. Mut sitten kun Madonna tuli jäätävän kylmää, sitten hän myöskin haluaa näin, että hän saa oman tilansa. Ja mikä biisi se oli ja mikä video? Substitute for Love. Ja kuka sä siellä olet? Mä oon semmonen baarin asiakas. Yhdessä semmonen nanosekunnin ajan me ollaan vieretty siellä. Tämähän on tämän mittainen suunnitelma. Olit sä tässä asussa? Ei. Tuo oli semmonen niin kun, se on ihan pieni tukka. Mulla on vaan meikit kasvanut vuosien varrella. Mikko, tavataanko me sua lisää? Kyllä. Missä me tavataan sua lisää? Täällä kadulla toivottavasti. Mä pääsin ihmisiä terrorisoimaan. Ja Yle Extran kanavalla. Joka päivä.